Tervetuloa Rebound TV:n erikoislähetykseen. Varmasti ne, jotka muistavat, niin muistavat, että lupasimme, ettemme tee Rebound TV:tä enää koskaan. Nyt on aika rikkoa lupaukset, mutta toisaalta katsotaanpas vähän, mitä itse asiassa lupasimme. Rebound TV jatkuu ainoastaan Comeback Zone-merkeissä, Farewell Tour TV Zone-merkeissä, uuden comebackin merkeissä. No nämä asiat eivät vielä oikein täyty. Yleisön pyynnöstä vain tämän kerran. No, nyt alkaa lämmetä. Hyvän rahallisen tarjouksen takia, no ei, jos huvittaa, kyllä. Kaikkien edelleen mainittujen syiden takia, jos ei ole muuta tekemistä levymyynnin edistämiseksi, what the fuck, why not, ja juuri näin. Joten kuten voidaan huomata, monet reunahdot täyttyvät, ja siksi vapautumme vastuusta, ja mennäänpä suoraan asiaan. Sillä tämä on Rebound Island! Hyvää kevästä päivää, ja mehän voisimme tosiaan vilkaista hieman lähemmin tätä Skandia-levy-yhtiön ajokkia. Skandia-levy-yhtiön ajokkia. Kumaakin kuumempi single-levy-uutuus on jo tatuoituna linjautun jääkaapin kylkeen. Saapuvaksi Jytälaariin, Johnsonin Jytälaariin. Katsotaanpa lähempää. Ui, jumala! Sieltä tuli ja sinne meni. Osu ja uppos. No niin, ja Rebound TV:n varsinainen toimittajaryhmä, eli yksi mies, lähti tänne luonnon keskelle, eli pellolle kävelemään, ja jatkammekin tuota pikaa lähetystä. Tänään pihalla. Kun ollaan täällä luonnon keskellä, niin tämähän sopii hyvin. Eli Reboundilta on todellakin tulossa ensi viikon tiistaina, eli 26.2. uusi single nimeltään Katri Helena.